Marko Widlund. Teitä syytetään 4 varkaudesta, muun muassa kuohuviinipullojen, batterin ja vittuumersun Putin-vivun varastamisesta. Toisen asteen murhasta eli taposta, virkavallan vastustamisesta väkivalloin, ihmiskaupasta, fantasioinnista, rahanpesusta. Onko Markolla ja asianajajalla jotain, jolla puolustaa? Se voi pienentää tuomiota seuraavat vuonna. Mitä vittua? Vastaatko seuraavat vuonna? Joo, eli pahoittelukirje. Ei kuule, pahoittelukirjeet auta, Marko. Onko jotain, jolla puolustaa? Joo, kyllä lähtee, vittu lähtee. Pyydän teitä laittamaan puhelimen pois. Ja ellei teillä ole muuta, katsotaan vielä todistevideot, jotka saimme. Joo, siihen Rilli vaan seisoi, kuka ei haivittu pois. Saatana, nyt he vasta onkin lähemmäs tullut toi haatana Rilli. Juma! Saatana! Kuulin kyllä pamassa, mutta en mennyt heti kattoo. Onko näiden todisteiden jälkeen mitään vastalausetta Markolta? Kuka tahansa voi jää jostakin kiinni. Selvä. Tuomiosta puuttuu. 3 viikkoa ja 6 päivää, siitä tulee 31 täyteen. Voitte valittaa tuomiosta Seuraavat vuonna. Няма и днес такава. Herra saatana alkaa viimoamaan, voi saatana! nähdään Seuraavat vuonna. Yeah.